Moi, täällä on se Mika Wilberg taas jälleen keräämään ja ajattelin tehdä sellaisen videon tarinan, kun muistatte siinä viimeksessä, kun mä tein tarinaa siitä Feen saakasta, niin voitaanko sitä jatkoa saan siitä. Eli ollaan Frietsa saakassa siinä asti jo. Olipa kerran Frietsa. Tuemetsä. No eräänä päivänä. Ja se grillin kauhan puuma, niin meni sinne eri planeettaan etsimään niitä Dragon Balleja. Suomeksi loikarvapalloja. Jos olette tiennyt, että täällä suomeksi tarkoittaa Dragon Ball. Sen jälkeen sitten oli niitä seinäitä, Vegeta tuli. Ja nämä Paradis on kuolleet. Sitten siellä oli se herra Frietsa. Sitten se Vegeta tappoi niitä herroja. Ja seinätkin. Sitten ne sen jälkeen mä menin ottaa siltä sieltä lihapalta ja päältä niitä voimia tuohon grilliin tai ihmeellä. Sitten tuli Saiyan, Genu, Chase, Raccoon Kulta, en muista niitä kaikkea. Sitten kun se Vegeta kun se kauhan grillin olisi pistää kuldaa. Käytetään sitä kukaan kuldaa. Sitten kun se tappaa. Sitten se Vegeta mitä tappaa kaikki ja katkaisi pään. Sen jälkeen Raccoon Vegeta käytti sen energiavoima ylivereen Sen jälkeen ne taisteli sitä, tuli se Son Goku ja Vegeta kutistui Raccoonille ja Goku tappoi sen Raccoonille. Sitten se taisteli niitä välimäärejä ja se Raccoon kuoli, Chase kuoli Vegetalle ja sitten näkin muutu oikein minusta muuttui samaan. Sen jälkeen kun ne taisteli sitä herra Frietsaa, sitten muuttui eri muotoja, iso, ihmeellinen, pikkuroinen. Sitä Vegeta kärsi vertainen. Sen jälkeen Son Goku tuli ja tappoi Frietsaa. Sen jälkeen tuli epävakavaksi ja sen jälkeen sitten niin sen jälkeen sitten se Goku oppi Super Saiyan ja sitten se tappoi Frietsaa. Siinäkö kaikki? Mä voisin vielä lisätä Android. Moikka!